Edelweiss tekee oikeat asut elämän merkkihetkiin. Olemme kirkollisten asusteiden, morsiuspukujen sekä mittatilaustöiden osaava ammattilainen. Seurakunnille ympäri maan lohdimme helppohoitoisia Jumalan palveluksissa, konfirmaatioissa ja kastetilaisuuksissa käytettävät papinalpat, kastealpat, rippialpat, kastepuvut sekä kastemekot. Olemme aloittaneet asiakaspalvelumme mittatilauksina tehdyillä morsiuspuvuilla, hunnuilla sekä morsiustarvikkeilla miltei 20 vuotta sitten. Palvelemme mielellämme kaikissa tilausompelupalvelua vaativissa tilanteissa. Tarjoamme morsiuspukujen korjauksia ja alushameiden vuokrauksia. Myös kauniita, yksilöllisiä vintage-morsiuspukuja vuokrattavana. Edelweiss Pietarsaaressa. Ota yhteys ammattiompelijaan.